Pauli Rautiainen tulee seuraavaksi puhumaan meille ihmisoikeudet sosiaali- ja terveydenhuollon rakenteissa. Hän on Itä-Suomen yliopistosta onnittelut uudesta professuurista. Kunta- ja sote-uudistuksen valtiosääntö oikeudelliseen kysymyksiin kehittyvää oikeustieteen professuuria. Meniköhän oikein Itä-Suomen yliopistossa oikeustieteen laitoksella? Mutta voit varmaan kertoa enemmän itsestäsi. Ole hyvä, tervetuloa. Joo, kiitoksia omasta puolestani. Kuulun siis tähän perustuslakiprofessorien ikävään ammattikuntaan, joka voi silleen, on keskittynyt sote-uudistuksessa ennen kaikkea sen pilaamiseen. Näin olen käsittänyt. Mä voisin jatkaa loputtomiin tästä äskenkin esiin nostetusta kysymyksestä siitä, että pitääkö sitä hallintolakia soveltaa, jos päätöksiä tehdään vai ei. Voisin sanoa, että ammattikuntani tulee varmaan pilaamaan tässäkin semmoisia ajatuksia, joita on ollut. Mutta tämä yleisö ei varmaankaan ole niin kuin se, jonka kanssa on syytä jatkaa tästä näkökulmasta, joten mennään pikemminkin mulle silleen päivin hyvin löyhästi tuossa syksyllä antamaan otsikkoon ihmisoikeudet sosiaali- ja terveydenhuollon rakenteissa. Ja tosiaan, koska edellä kuultiin sote-uudistuksen ajankohtaisia asioita tälleen konkreettisesti, niin mä ajattelin omassa alustuksessani hiukan nostella semmoisia yleisempiä, abstraktimpia asioita. Osaltaan liittyen siihen, että mä en millään tavalla tunnustaudu tämän alan substanssijuridiikan yksityiskohtien tuntijaksi. Olen siis taustaltani puhdas perustuslakijuristi, ihmisoikeusjuristi. Jonkun verran olen sotkeutunut vammaisten oikeuksiin. On muun muassa se ihminen, joka käy tässä maassa eduskunnan perustuslakivaliokunnalle, on käynyt silleen tulkitsemassa sitä vammaisten oikeuksien sopimusta ja siinäkin osoittautunut ilonpilaajaksi esimerkiksi hankintalakia säädettäessä. Mutta lähtökohtana meillä kai lienee siis ihmisoikeuksiin se, että perus- ja ihmisoikeudet kuuluu yhtäläisesti kaikille ihmisille. Siis kaikille. Kaikki perus- ja ihmisoikeudet kuuluu yhtäläisesti kaikille, jokaiselle. Ja jos me lähdetään tätä lähtökohtaa silleen makustelemaan esimerkiksi vammaisten henkilöiden näkökulmasta, niin meidän kai kulmapala on se, että vammaisille henkilöille on kuulunut meidän perusoikeusjärjestelmään kuuluvat perusoikeudet ihan silleen samalla tavalla kuin kaikille muillekin ihmisille, ihan riippumatta siitä, oliko tässä maassa voimassa vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva sopimus vai eikö semmoinen ollut voimassa. Ja tämä lähtökohta, että vammaisten henkilöiden ihmisoikeuksien, perusoikeuksien luennan kulmapala on edelleenkin meidän kansallinen perusoikeusjärjestelmämme, kuten se oli aina ennenkin, on se maailma, jossa me ollaan senkin jälkeen kuin vammaissopimus tuli voimaan. Tämä on ehkä sellainen asia, mitä mä haluaisin alleviivata sen takia, että olen itse tässä viime syksyn aikana törmännyt hyvin paljon sellaiseen keskusteluun, jossa ikään kuin ajateltaisiin, että tämä YK-vammaissopimus, jonka Suomi tosiaan pitkän valmistelun jälkeen ratifioi kesällä, että se tavallaan tyhjäisi sen pajatson, jonka kautta meidän pitäisi jatkossa katsoa vammaisten henkilöiden ihmisoikeuksia. Näin ei missään tapauksessa ole. Päinvastoin voidaan oikeastaan lähteä siitä, että tähän päivän teemaan vammaispalveluiden tullen meidän perus- ja ihmisoikeusjuridinen kiinnekohta on ollut perustuslain 19 pykälä ennen ja se on sitä jatkossakin perustuslain 19.1 pykälän mukainen oikeus välttämättömään käytännössä siis kiireelliseen hoitoon ja huolenpitoon tietyn tyyppisenä subjektiivisena yksilöllisenä oikeutena. Siitähän me lähdetään tässä teemassa. No, tämä on tietyllä tavalla helppo. Siis tietyllä tavalla helppo. Se on helppo niin kauan, kun sitä asiaa katsoo juristi umpiossa. Se on vaikea sen jälkeen, kun me tullaan se umpio ulkopuolelle. Silloin me tullaan siihen kysymykseen, että me ei itse asiassa tässä yhteiskunnassa konkreettisesti kyetä vetämään hirveän tarkkaa rajaa siihen, missä se välttämättömyys tulee vastaan. Meillä on tiettyjä nyrkkisääntöjä, mutta ei kovin paljon. On kulloinkin oma kysymyksensä, että
missä kohtaa me halutaan kamppailla tässä. Jos ottaisi siis vammaisten henkilöiden joukosta jonkun semmoisen ryhmän, jossa me tosiasiassa tullaan määrittämään niin kuin tämän ulottuvuuden kattavuutta, niin se surullisin ryhmähän on varmaankin meidän paperittomat maahanmuuttajat, ulkomaalaiset tai kuten nykyisin kai virallisesti pitäisi kutsua, niin luvattomasti maassa olevat henkilöt. Tässä ryhmässä on ihan yhtä lailla vammaisia ja tälle ryhmälle on kuntien toteutettava heidän tarvitsemansa palvelut, sikäli kun he esimerkiksi hätämajoitusta tai sen tyyppistä asiaa tarvii. No, vaikeampi kysymys, jossa me ollaan sote-uudistuksessa enemmän niin kuin sote-uudistuksen kanssa enemmän tekemisissä on tämä 19.3 pykälän mukainen oikeus riittäviin sosiaali- ja terveyspalveluihin. Ja me ollaan sen kanssa tekemisissä, tai se siitä tekee hankalan se, että me ollaan perustuslain nojalla katsomassa sitä sellaisena, kun se on lainsäädännössä konkretisoitu. Siis etuuksien ja palvelujen saamisedellytysten kautta konkretisoitu. Ja tämä on se kohta, jossa siis ammattikuntani tulee olemaan ilonpilaaja, kun hallituksen esitys siihen asti tulee. Käytännössähän valtiosääntökysymykset tulee tässäkin paketissa, kuten viimeisessäkin. Jos hallitus ei niitä jumppaa etukäteisesti, niin sitten siellä prosessin loppupäässä oma toiveeni on toki, että tällä kertaa on enemmän viisautta kuin sille edellisen uudistuksen kanssa. Ja loppupää menee maaliin eikä jää silleen niin kuin jumiin, kuten viime kerralla. Mulla on myös kaikki syy uskoa, että näin oikeasti tapahtuu. Mutta se on ihmisoikeusjuridisesti marssijärjestys. Ja tämän perustan päälle, joka ei ole muuttunut siis yhtään mihinkään viime kesänä, tulee sitten YK-vammaissopimus, joka on vahvistanut vammaisten henkilöiden subjektiivista oikeudenhaltijuutta, ja luonut jossakin määrin tiettyjä vammaispalveluiden kannalta relevantteja lisäelementtejä siihen, mitä meillä ennen oli. Näistä lisäelementeistä osa on kollektiivisia, ei siis kiinnity kehenkään yksittäiseen henkilöön. Tällöin me tullaan siihen yleiseen esteettömyyden edistämisvelvoitteeseen ja toisaalta taas ne lisäelementit, joita vammaissopimus on tuonut mukanaan, on toiselta osaltaan hyvinkin tiukasti yksilöllisiä. Tämän kulmapalaan kohtuulliset mukautukset, joka on maailma, jossa meidän tulee lähtökohtaisesti ottaa huomioon juuri sen yksittäisen tilanteen, yksittäisen henkilön vaatima tarve sille kohtuulliselle mukautukselle. No, näistä kulmapaloista mä lähden seuraavaksi sitten kertomaan teille muutaman näkökulman siitä, että millaisia keskeisiä ihmisoikeusongelmia vammaisten henkilöiden vammaispalveluiden maailmassa on. Se, mistä mä näitä ammennan, on oikeastaan eduskunnan oikeusasiamiehen valvontakäytäntö, yhdenvertaisuusvaltuutetun valvontakäytäntö ja jonkin verran muuta semmoista ihmisoikeuksien toteutumista koskevaa dataa. Ensimmäinen ja mun nähdäkseni keskeisin suomalainen vammaisiin henkilöihin liittyvä ihmisoikeusongelma on se, että vammaiset henkilöt jää avoimilla työmarkkinoilla olevan työn ulkopuolelle. Miksi tämä on ihmisoikeusongelma? No sen takia, että me ollaan rakennettu meidän koko sosiaalisia oikeuksia koskeva järjestelmä sille lähtökohdalle, että ihmiset ensisijaisesti hankkivat toimeentulon työllään, ja sitten sen jälkeen, kun he eivät kykene hankkimaan toimeentuloaan työllään, niin hän hankkii sen jotenkin muuten, ja meidän kaikki logiikat ansioturvan, perusturvan eroista ja niin edelleen jakautuu tälle lähtökohdalle, ja jos me lähtökohtaisesti suljetaan jokin ihmisryhmä tämän työperusteisuuden ulkopuolelle, niin me rakennetaan sille marginaalinen suhde sosiaalisiin oikeuksiin. Ja tästä näkökulmasta on ongelmallista, että Suomessa on keskitytty hyvin vahvasti sosiaalihuollon näkökulmaa painottavaan eräänlaiseen vammaisuuden aiheuttamien puutteiden kompensaatioon liittyvään politiikkaan ja jätetty huomattavasti vähemmälle vammaisten henkilöiden oikeus osallistua työhön juhlapuheiden ulkopuolella. Tämä näkyy esimerkiksi siinä, kuinka me katsotaan
että kuinka vähän työhön osallistumista me yhteiskunnassa vammaisilta henkilöiltä vaaditaan. Siis tämä yhteiskunta, joka pyrkii aktiivisesti nostamaan ihmisten työllisyysastetta, on valmis samaan aikaan hyväksymään sen, että vammaisten henkilöiden työllisyysastetta ei pidä vastaavasti nostaa, ja on valmis nostamaan suhteessa sellaisiin populoihin, joiden työllisyysastetta me halutaan aktiivisesti kohottaa, niin vähintään yhtä työkykyisiä vammaisia henkilöitä sulkee siis tämän niin kuin työllisyysasteen nostotavoitteen ulkopuolelle. Mä siis esittäisin tässä semmoisen keskeisen kysymyksen. Miksi me ei tässä yhteiskunnassa vaadita vammaisilta osallistumista työhön? Jätetään tämä ajatus hautumaan. Nostetaan seuraava kysymys. Vammaisten henkilöiden itsemääräämisoikeuden toteutumisessa on Suomessa havaittu puutteita ennen kaikkea vammaispalveluita järjestettäessä. Näitä puutteita on kohtalaisen paljon erilaisilla sektoreilla, enkä mä ala teille niitä luettelemaan erityisesti. Mä luulen, että teillä on aika hyvä näppituntuma siihen, missä niitä on ja missä niitä toisaalta ei ole, ja ennen kaikkea siihen, että niitä on olemassa. Yksi sellainen tällä hetkellä ajankohtainen puhuttanut asia oli vammaispalveluiden hankintoihin liittyvät puutteet, joka liittyy siihen, että Suomessa tuli voimaan juuri uusi hankintalaki. Ja itsekin, kun arvioin tämän uuden hankintalain yhteensopivuutta vammaisten oikeuksien kanssa eduskunnan perustuslakivaliokunnalle tuossa viime syksynä, ja sitä kautta skriinasin läpi, että mitä me tästä aihepiiristä tiedetään, niin mun on oltava hiukan eri mieltä vammaisjärjestöjen esimerkiksi kantojen kanssa. Meillä ei ole niin suuria ongelmia lakitekstissä, siis lainsäädännössä itsessään. Se soveltamisajan alarajaus ja kynnysarvojen asettaminen, jotka sinänsä on tärkeitä teemoja keskustella, ei ole niin suuria ongelmia mun nähdäkseni kuin niitä viime syksynä esiin nostettiin. Meidän keskeisin ongelma on se, että meiltä puuttuu hankintaosaaminen ja meidän pitäisi vahvistaa sitä hankintaosaamista. Ja tässä yksi iso kysymys on se, että voisiko sote-uudistus korjata tätä kasvattamalla hankintayksiköiden kokoa. No, sitten jos katsotaan siis semmoisia niin kuin pahempia puutteita, niin me toki havaitaan esimerkiksi oikeusasiamiehen valvontakäytännöstä, että meillä on sitten itsemääräämisoikeudessa tai ylipäänsä palveluiden tuotannossa tietyin paikoin hyvinkin vakavia puutteita, esimerkiksi anestesia-hammashoidon tarpeessa olevien vammaisten henkilöiden anestesia-hammashoidon järjestämisessä on siis Suomessa havaittu erittäin vakaviksi ihmisoikeusloukkauksiksi luokiteltavia ongelmia. Kelataan eteenpäin. Kolmas ihmisoikeusteema, jonka mä haluaisin niin kuin annostella teille esiin, josta mun mielestä puhutaan hyvin vähän, on se, että me havaitaan tällä hetkellä, että Suomessa on käynnissä vammaisten henkilöiden keskinäisen eriarvoisuuden kasvu. Me keskustellaan aivan liian paljon vammaisten ihmisoikeuksista sellaisessa näkökulmassa, ikään kuin vammaiset henkilöt olisi joku yhtenäinen, heikko ja haavoittuva ryhmä, joka olisi jäämässä jälkeen tai ottamassa kiinni väestöä keskimäärin. Tämä sinänsä tärkeä keskustelu peittää alleen sen, että meillä on havaittavissa, että vammaisten keskinäinen eriarvoisuus kasvaa. Ja tämä liittyy osaltaan siihen, että me ollaan sosiaalipoliittisesti siirrytty sellaiseen asiaan, jossa sosiaalipoliittisten klubihyödykkeiden vakuutusjärjestelmien merkitys ihmisen sosiaalisten oikeuksien toteutumisessa kasvaa. Tässä me havaitaan jakolinja esimerkiksi liikennevahinkojärjestelmään kiinnittyvillä vammaisilla henkilöillä ja heidän etuus- ja palvelujärjestelmällään ja tähän klubihyödykkeeseen kiinnittymättömillä henkilöillä. Toinen jakolinja, joka me nähdään eriarvoisuuden tuotossa, on se, että siinä missä henkilökohtainen apu ja kaikki tämän tyyppinen parantaa yhä useampien ihmisten vammaisten henkilöiden mahdollisuutta keskiväräiseen keskivertosuomalaiseen elämään, siis
parantaa heidän sosiaalista kansalaisuuttaan, niin näiden henkilöiden keskuudessa alkaa jyrätä ne samat lainalaisuudet, jotka väestössä jyrää muutenkin. Eli ihmisen peritty sosiaalinen ja kulttuurinen pääoma alkaa näkyä yhä enemmän vammaisten henkilöiden keskuudessa ja tuottaa vammaisten henkilöiden keskuuteen eriarvoisuutta. Ja tämä on semmoinen teema, joka myöskin mun nähdäkseni ansaitsisi keskustelua. Tämä ansaitsee keskustelua ennen kaikkea siinä, että nyt kun me ollaan tulossa järjestelmään, jossa valinnanvapaus ja osaaminen ja kaikki semmoinen, mitä me äsken kuultiin, nostaa yhä enemmän merkitystä, niin tässä on se mekanismi, jonka kanssa siihen valinnanvapauden osaamisen maailmaan tullaan. Ei me jatkossa olla tuottamassa ihmisille universaaleja palveluita samalla tavalla kuin muutoin. Ja se on hyvä tiedostaa. No, kuten oikeastaan tästä mun äskeisistä esimerkkeistä huomasitte, niin ihmisoikeuskeskustelu sellaisena kuin mä haluan teille sitä nyt tarjota, niin ei ole pelkkää juridiikkaa. Sitten kun me ollaan siinä Sannan esiin nostaman kysymyksen maailmassa, eli pitääkö sitä hallintolakia soveltaa siihen tiettyyn niin kuin ratkaisuun siinä tietyssä palveluyksikössä, kun tuotetaan niitä lyhytaikaisia sosiaalipalveluita, niin sit me ollaan siinä hyvin juridisessa maailmassa. Mutta huomattava osa noista asioista, joita mä äsken teille niin kuin nostin esiin, on sellaisia, joita ei ratkaista pelkästään juridisesti. Sen takia on tärkeää, kun me tullaan ihmisoikeuskeskusteluun, niin tunnistaa se, että millaisia erilaisia ihmisoikeuskeskusteluja meillä on olemassa. Siis mistä me puhutaan, kun me puhutaan ihmisoikeuksista? Oikeastaan voisi sanoa, että meillä on 4 keskeistä näkökulmaa siihen, että miten me voidaan katsella ihmisoikeuksia. Ensimmäinen näkökulma näistä on semmoinen, minkä tämä voi kutsua sisällölliseksi näkökulmaksi. Siis ihmisoikeudet on jotakin sellaista, joka on riippumatonta meidän kulloisistakin laeista. Ne on jotakin lakeja edeltävää, jotakin ihmisyydestä suoraa kumpuavaa ja sikäli annettavaa. Ja ehkä paras henkilö silleen, niin kuin niitä pohtimaan on siis filosofi. Kyllä filosofi, kun riittävästi filosofoi, niin sen ihmisoikeuden idean sieltä löytää, jos tullaan johonkin esimerkkeihin. Niin tännehän me voidaan sijoittaa jotakin niin kuin Amartya Senin toimintavalmiusajattelua myöskin. Sen sitten filosofi, ehkä taloustieteilijäkin. No, joka tapauksessa se on siis jotakin sellaista riippumatonta. Toinen tälle vastakkainen näkökulma ihmisoikeuksiin on se, että ihmisoikeudet on ainoastaan sitä, mitä me ollaan sovittu kulloisissakin sopimuksissa, että mun pitää katsoa sinne vammaisten oikeuksien sopimukseen, meidän kansalliseen perustuslakiin ja kaikennäköisiin muihin sopimuksiin ja sitten silleen tulkita niitä, että mitä me sitten ollaan sovittu, että mitä se inhimillisen elämän puitteet meillä tässä yhteisössä on ja ne on silloin myöskin jatkuvasti neuvoteltavia ja periaatteessa myös kumottavia. Tähän kohtaan me tarvitaan se juristi siis. Juristi kyllä tulkitsee meille, että tarvitaanko ihmisoikeusnäkökulmaa hankintoihin vai asumispalveluiden järjestämiseen tai ei. Ja sitten joku mun kaltaisen ihminen menee sinne eduskunnan perustuslakivaliokuntaan toteamaan, että tolleen toi sopimus sanoo. Kolmas näkökulma on kamppailujen näkökulma. Että ihmisoikeuksista taistellaan, että ihmisoikeuksia ei voi silleen niin kuin tunnistaa irrallaan niistä kamppailuista, joita erinäköiset ihmisoikeusliikkeet käy. Ja siinä mielessä ihmisoikeudet on jotakin sellaista, joka on niin kuin mun sisällä, mun ihollani, mun kamppailussani siinä, missä kaltaiseni valkoiset, keski-ikäistyvät, heteromiehet kamppailevat siitä asemasta, joka meille yhteiskunnassa kuuluu ja sitten muut ryhmät toki muista asemistaan. Neljäs näkökulma on kertomusten näkökulma. Meillä on paljon puhetta, mutta teot on jotakin aivan muuta. Siis me voidaan puhua vammaisten oikeuksien edistämisestä, mutta se jää vain semmoiseksi kertomukseksi. Todellisuus on jotakin kolmatta. Tässä on 4 näkökulmaa. Koska pitää harrastaa semmoista
taukojumppaa teillekin, niin seuraavaksi te saatte sille äänestää, mikä näkökulma vammaisten ihmisoikeuksiin on se näkökulma, jonka sä koet omimmaksi. Ohjeet löytyy ruudulta. Jos vielä vähän avataan, niin tuossa viime syksyltä voidaan ottaa elokuvateatteri Orionissa vammaisten seksuaalisuutta koskevan niin kuin, näytöksen yhteydessä käyty yleisön osastokeskustelu Hesarista. Kalle Könkkylä tämmöisestä sisällölliskamppailullisesta näkökulmasta toteaa, että no olihan se kiva, että tämä teema nostettiin esille sellaiseen elokuvateatteriin, johon ei vammaisena henkilönä hän ainakaan itse oikeastaan pääse, että sapettaa. No, tähänhän sitten vastattiin Antti Alanen kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista, joka ylläpitää Orionia, vastasi Kallelle, että no kyllä, kyllä. Kyllä sinne pääsee. Ei ole mitenkään siis niin kuin mahdotonta. He on niin kuin valmiita ainakin silleen niin kuin tukemaan sinne pääsyä. No voin kyllä kertoa, että siis vaikka heillä onkin iloa, intoa tähän niin sanottuun kohtuulliseen mukautukseen, niin on se Orionin ramppi sen verran A, liukas ja B, semmoisella kaltevuuskulmalla, että mä kyllä lähtisin mukauttamaan sitä Kalleen sisäänpääsyyn. Varsinkaan, kun siis olisin kavina se taho, joka on sitten siis niin kuin siitä mahdollisesta vahingosta, joka siinä todennäköisesti syntyy, niin semmoisessa vastuussa, että tämmöinen niin kuin sisäiselle juristille tekisi pahaa mukauttaa sitä Kallelle. Tulisi vahingonkorvauslainsäädäntö mieleen. Tämä on sopimusten näkökulma. Tällaista keskustelua on sopimusten näkökulma. Orion on rakennettu niin, että se täyttää ne normit, jotka kulloinkin oli, ja he ovat valmiit mukauttamaan. No, kolmantena näkökulmana tätä samaista keskustelua jatko sitten Jussi Lindevall Hesarin yleisön osastokeskustelussa, jossa hän kertoi, että vammaisten syrjiminen on helppoa, että tälleen tämä niin kuin menee, että paljon puhetta, vähän säännöksiä ja tekoja. Tämä on sitä kertomusten näkökulmaa puhtaimmillaan. Näillä mä vaan siis halusin avata teille sen, että mitä nämä eri näkökulmat oikeastaan on. Ja mä halusin avata ne teille sen takia, että valittu näkökulma ei ole millään tavalla yhdentekevä. Mitä enemmän me nähdään vammaisten henkilöiden oikeudet poliittisina, sitä helpommin me tuodaan ne tarkoituksenmukaisuusharkinnan piiriin. No, esteettömyys on Suomessa tämmöinen kysymys, joka me nähdään poliittisena. Me kamppaillaan siitä, että millaisia poliittisia niin kuin intohimoja meillä on suomalaisten asuntomarkkinoiden hintojen ja niin edelleen niin kuin tuottamiseen. Tämän tyyppinen näin vahva politisoituminen ei ole siis minkäännäköinen välttämättömyys. Politisoiminen on hyvä silloin, kun meillä on se poliittinen hetki, jota siis valtiosääntöjuristit voi kutsua toisinaan siis niin sanotusti konstitutionaaliseksi hetkeksi, jolloin yhteiskunta haluaa ottaa progressiivisen askeleen eteenpäin, kuten Yhdysvaltain korkein oikeus julistaessaan, että mustankin pitää päästä samaan kouluun kuin valkoisen. Silloin väitetään, että oikeus politisoituu ja tuomioistuinkin oli politisoitunut ja niin edelleen. Tämä on siis tämmöinen myönteinen poliittinen hetki ainakin ihmisoikeusihmisten mielestä. Vaarallinen poliittinen hetki on silloin, kun me otetaan sitä askelta toistepäin. Ja tämä oikeuden ja politiikan dynamiikka on hyvä tunnistaa. Poimin tuohon sivuun meidän tämänhetkisestä aikalaiskeskustelusta sen, että kunnat kokeilevat kepillä jäätä, että kuinka paljon poliittisella tahdolla voidaan oikeutta nakertaa. Ja eipä kunnat sen huonompia ole kuin hallituskaan, joka siis haluaa kokeilla myöskin kepillä jäätä, että kuinka paljon niiden vammaisten henkilöiden oikeuksia voidaan nakertaa. Valittu näkökulma, missä me kulloinkin kulloisessakin keskustelussa kuljetaan, ei ole yhdentekevä. Viimeisenä ajatuksena, niin mitä meidän pitäisi tehdä vammaisten ihmisoikeuksien edistämiseen
sosiaali- ja terveydenhuollon rakenteissa. Meidän pitäisi mun nähdäkseni kiinnittää enemmän systemaattisesti huomiota vammaisten henkilöiden oikeuksiin oikeustieteen piirissä, tunnustaa se, että siinä missä meillä on esimerkiksi orastava lapsioikeus, joka möyhii sitä lasten oikeuksien sopimusta aktiivisesti, niin meillä ei ole yhtään minkäännäköistä vammaisoikeutta akateemisena kiinnostuksen kohteena, joka möyhisi vammaissopimusta aktiivisesti. Ja että tämä oikeudellisen systematisoinnin, siis akateemisen tutkimuksen puuttuminen, johtaa siihen, että oikeudelliset rakenteet, lainvalinta ja oikeusperiaatteet muun muassa on siis vakiintumattomia. Ja tämä on erityisen suuri ongelma valinnanvapauden maailmassa. Jos me halutaan tuoda vammaisten henkilöiden ihmisoikeudet kunnolla valinnanvapauden maailmaan, me tarvitaan vammaisoikeuden tutkimusta, joka tuottaa periaatteita, systematiikkaa siihen maailmaan. Ja sitä varten me tarvitaan joitakin ihmisiä, jotka semmoista tekee. Meidän on siis tuotava vammaisjuridiikka pois käytännön ihmisten käytännön tärkeästä työstä, pois yksinomaan järjestöjen sinänsä tärkeistä oppikirjoista sellaisiin juttuihin, jotka tuottaa, kuten juristit sanois, painavampaa oikeuslähdearvoa omaavaa systematiikkaa ja tulkintaa. Kiitos. Kiitos, Pauli. Oli ilo kuunnella. Ja erityisesti viimeistä, että me tarvitaan oikeudellista tutkimusta vammaispuolella. Sitä mä olen Sanna Aholallekin sanonut, että meidän pitäisi ottaa joku edes opiskelija meille juridiikkapuolelta sinne vähäksi aikaa tekemään. Koska me saadaan tuohon käsikirjan kaikki korkeimman hallinto-oikeuden päätökset, jotka liittyy vammaisuuteen. Ja sitten me saadaan nykyään tulevaisuudessa lääninhallitusten vammaisuuteen liittyvät päätökset. Ja niistä sitten työstetään niitä. Mutta tämä oli juuri sitä, mitä mä toivoin. Kiitoksia. Et minä ainakin viihdyin. Ja mä nyt kysyisin Miralta, että löytyykö sieltä kysymystä Paulille suoraan. Kyllä löytyy. Kiitos, Pauli. Tekstiviesti seinältä tällainen kysymys sulle, että miten näet rakenteellisen sosiaalityön mahdollisuudet vaikuttaa politiikkoihin? Mitäs siihen sanot? Se varmaan siis riippuu siitä, että mitä me tällä niin kuin rakenteellisella sosiaalityöllä tarkoitetaan. Jos sillä tarkoitetaan sitä siis semmoista niin kuin sosiaalityön oppikirjoissa ja vastaavissa olevaa semmoista niin kuin koristelua, jota siis sosiaalityöntekijät siellä käytännön paketissaan tekee niin kuin lattiatasolla siinä sivussa, niin kovin heikosti, mutta kyllähän siitä siis niin kuin voimaa jonkinnäköisiin kamppailuihin niin kuin syntyy, jos otetaan tuommoinen kamppailunäkökulma, mutta en mä nyt tälle tielle siis kovinkaan suurta pakettia anna. Kai siis se yksi kysymys on siis se, että jos paikalla on sosiaalityöntekijöitä, niin se sosiaalityöntekijä, joka ilmoittaa, että hänellä on siis runsaasti aikaa nykyisin rakenteelliseen sosiaalityöhön, niin kun niitä sitten tulee semmoinen kriittinen massa, niin sitten tämä homma lähtee toimimaan, on siinä käsityksessä, että tätä kriittistä massaa ei ole olemassa. Kiitos. Siellä mulla on tämmöinen ongelma, että mä en näe sinne, mutta Aini Kimpimäki nyt kulkee mikin kanssa ja sitten täällä on toinen mikkihenkilö, Susanna tuolla perällä. He pongaa takaosasta, eli nyt otetaan sieltä yksi puheenvuoro. Mä en tiedä, onko mä takaosassa, ilmeisesti mä olen. Merja Heikkonen, vammaisten henkilöiden oikeuksien neuvottelukunnan pääsihteeri ja sosiaali- ja terveysministeriä. Oikeastaan kommentti ja kysymys. Elikkä otit, Pauli, esille tuon vammaisten keskinäisen eriarvoisuuden ja siihen kaksi näkökulmaa, eli tavallaan nämä vakuutukset ja nämä klubietuudet ja sitten tämän sosiaalisen kulttuurisen pääoman. Mutta mä näkisin, että vielä edelleen niin kuin paljon suurempi selittäjä myöskin vammaisten ihmisten keskinäiselle eriarvoisuudelle on jälleen se työ. Eli ne 20% vammaisista ihmisistä, jotka on onnistuneet työllistymään, niin se jakaa vielä rajummalla tavalla vammaisia ihmisiä hyväosaisiin ja huono-osaisiin. Että
Että meillä on jotenkin tämä lainsäädäntökin rakennettu sillä tavalla, että jos olet vammainen ja käyt työssä, niin silloin tavallaan oikeus henkilökohtaiseen apuun tai kuljetuspalveluun ja muuhun, niin ne tulee melkein kuin manulle illallinen silloin. Mutta sitten jos sä oot työelämän ulkopuolella, jos sun pitäisi vaan elää ja osallistua, niin sä joudut taas niin kuin aikamoisen kamppailuun. Että suhteessa niin kuin koko sosioekonominen asema ja suhde näihin myöskin näihin palveluihin on aivan eri, jos sä oot työssä tai sit sä oot työelämän ulkopuolella. Että sillä tavalla iloitsen siitä, että otit ensimmäiseksi tai nostit suurimmaksi meidän ihmisoikeusongelmaksi tavallaan tämän työn ja sen puutteen. Ja jäin myös miettimään sitä sun kysymystä, että miksi me ei vaadita vammaisia ihmisiä olemaan töissä. Ja oikeastaan tästä se kysymys sitten, että näetkö sä nimenomaan sen niin, että kun puhut tästä politisoitumisesta, että jos meillä poliittiselle agendalle nousisi se, että ruvetaan vaatimaan, että vammaiset ihmiset kantaa niin kuin sen työvastuun myös tästä yhteiskunnasta, niin silloin me saataisiin tavallaan vipuvarsi myös siihen, että me raivattaisiin pois niitä esteitä, mitkä estää vammaisia ihmisiä olemassa töissä. Että tavallaan niin kuin se, että vain vammaiset ihmiset itse vaatii osuutta, että vammaiset ihmiset haluaa olla töissä, niin se ei ole riittävän vahva voima ikään kuin poistamaan niitä esteitä, mutta jos tämä suuri kansa, tavallinen kansa rupesi vaatimaan vammaisia ihmisiä töihin, niin sitten rupesi tapahtumaan tavallaan tässä esteiden murtamisessa. Joo, vähän mutkikas kysymys, mutta kiitos. Joo, pitkä kysymys oli tai perusteltu. Pyydän lyhyempi jatkossa kaikilta. Mutta Pauli? Mä olen siis täysin samaa mieltä. Sen takia mä nimenomaan halusin tämän niin kuin työn nostaa tässä siis omaksi erityiseksi. Siis työhön liittyvä jakolinja on meidän niin kuin keskeisin jakolinja. Ja kyllä mun nähdäkseni, siis jos mä kattelen siis erinäköisiä niin kuin käppyröitä, niin siis Suomessa annetaan vammaisten vapaa matkustaa. Siis me suhtaudutaan jotenkin välinpitämättömästi. Siis jos nykyisen hallituksen linja on se, että kaikkiin pitää sattua, niin vammaisiin pitää sattua vain sosiaaliturvaosalla. Ei se silleen mene. Kyllä vammaiset henkilöt, jotka työhön kykenee ja kovin monet kykenee, niin pitää siis niin kuin saada samoihin talkoisiin. Ja jos me nyt tutkitaan siis syrjintämekaniikkaa, niin se, että me niin kuin jo kategorisesti rajataan vammaiset henkilöt esimerkiksi työllisyysasteen nostotavoitteen ulkopuolelle sen tyyppisesti, kun me tosiaan siis voimassa olevalla sääntelyllä niin kuin rajataan, niin siinähän meillä on rakenteellisen syrjinnän ylläpiton mekanismi numero yksi. Sitä pitää purkaa niin, että meidän pitää vaatia vammaisilta henkilöiltä, ja tämä on ehkä siis sitä niin kuin yhdenvertaisuusnäkökulman niin kuin raadollinen puoli. Ja on kai selvää, että meidän yhteiskuntamme on siis jo kehittynyt pitkälti ja on kehittymässä yhä edelleen siihen suuntaan, että monet sellaiset, sen tyyppiset henkilöt, joiden joskus voitiin ajatella, että heillä ei ole mahdollisuutta osallistua työmarkkinoille, niin heidän mahdollisuutensa osallistua työmarkkinoille on nyt huomattavan hyvä. Ja sellaisten ihmisten, tai siis tämä yhteiskunta, meidän niin kuin juridinen kehikko, me on rakennettu siten, että tällaisten ihmisten pitää osallistumista työmarkkinoille pitää myös vaatia. Mä odotan sitä puoluetta, joka nostaa vaaliteemakseen sen, että vammaisilta vaaditaan enemmän. Vain ja ainoastaan sitä kautta syntyy siis se juttu, joka oikeastaan niin kuin tuottaa yhdenvertaisuutta, koska yhdenvertaisuutta on se, ei se, että kaikille annetaan silleen sosiaaliturvaa mahdollisimman paljon kottikärryillä, vaan se, että kaikilta ihmisiltä vaaditaan suunnilleen samanlaisia asioita ja sitten tehdään mahdolliseksi se, että ihmiset pystyy myöskin toimimaan siinä kehikossa. Kiitos Pauli. Kaksi kommenttia. Oletko täällä koko nämä päivät? Huomennakin. Kenties. Kenties. Eli Pauli on paikalla ainakin tämän aamupäivän ja ehkä jos hän viihtyy, niin yritetään saada paremmaksi tätä päivää. Ja mulla on täällä päivien aikana tarkoitus tavata muutamia henkilöitä ja meillä on pienenä ajatuksena ehkä avata tämä opiskelu- ja työkysymys tänä keväänä pienessä palaverissa. Ja ehkä Pauli voi tulla mukaan avaamaan tätä, koska musta tuntuu, että vaatimuksen lisäksi pitäisi tehdä mahdollisuuksia, kun viime aikoina on tuntunut siltä, että niitä sulkuportteja laitetaan enemmän ja enemmän, mitä on mahdoton ylittää. Eli ehkä vaatimus ja valta ja vastuu yhtä aikaa. Mutta hei, kiitoksia Pauli. Annetaan taputus vielä.
Ja seuraavana meillä on siis hyvin kiinnostava, en tiedä miten käy, mutta Jaana Viemörö tulee tänne paikan päälle Kuntaliiton edustajana emännöimään keskustelua. Ja me laitetaan tätä prosessia nyt täällä päin, niin te voitte kaikki nousta ylös. Ja sitten täällä on jonkin verran tilaa täällä edessä, älkää poistuko täältä, mutta jonkin verran tilaa, jos joku haluaa uuden paikan.